what the fuck is going on? Mitä ajat kaikki? Tervetuloa Donkey Placein pariin. Tänään pelataan Fortnite ja Squad Modeissa paras squadi. Aaaa, Lossi ja Finlandia, mitä ajat? Nyt mennään ottaa päitä. Bro, skippaa päitä! Me annetaan päitä, bro. Pari headshot me annetaan, no. You know what it is, baby. Jos et vielä käyttänyt itemshop-koodia, käytä se ihmeessä, ei maksa sulle mitään. Se on Donkey Tus. Lukee mun kuvan alapuolella. Off, mä sain chillin landingin siniset aseet. I see you all. Oh, tuntuu hyvältä olla täällä. Yks pumppu vielä kun sait, niin sit on kaikki hyvin. Yks pää otettu. GG's, mä tuin ihan kot. Nyt on tosi tällainen niinku teet se nopee temponen peli. Uff, pumppukin täällä löytyy aina pumppu. Tos niinku spotis löytyy aina pumppu mulle. No niin, mä tuun sinne, bro. Siis mitä? Ei oo mitään hätää. Aha, chugi! Lukas safkaa chugi täältä. Mä etin tänne sen. Tai mä voin tuoda sen teille. Matte, mulla on tosi high base. Mulla on minikin bakke. Ai mikä safkaa chugin? Mulla on itsekin pottu. Me vaan. Mulla on tosi niinku tiiät sä juttu tällä hetkellä. Et tiiät sä mä haluun niinku puskee jengi antaa pari headshotia tälleen. Kuka haluu chugin täällä? Täältä. Thinks. Vena. Varo. Ei. Anna sen bakke. Bakke tuo hakee täällä. Ota täältä kan. Bakke missä? Bakke kämpi. Mini mä etin sen minis. Tulkaa tänne, täällä on. Bakke, ota tää chugi. Bakke, ota tää chugi. Ei oo aikaa. Okei, okay, bro. Jos sä sanot, niin pusku päivä, se on täällä. Täälläkin on joku. Oho. Ota tää vaikka ja juo se. Ennen kuin kuolet. Mikä on täällä, bro? Bro, kenenkään se oh my god, minkä headshotin mä just annoin, Bro, tää on mulla headshot squad, bro, mitä sä selität? Totta kai, mistä on aina mulle coordinations, bro, se riittää. Mä en oo nähnyt jengiä vielä yhtäkään. Mä tapoin kaksi täällä. Hei, mennään hotellille, siellä on jengi. Joo. Kulopetaan squadin kaa, niinku yhdessä. Käsi kädessä, menemme katsomaan vasta poppin things. Paradise Palms on vallotettu. Ei oo vielä, mutta ihan kohta. Siellä on ne kutina. Jengi taistelee täällä, bro. Katon ledokke. Oho. Mä oon täällä. No on to ulmahallis. Paljon. Pulopata sanotaan what's up. Muistatko sanoa what's up ennen kuin kaikki ammutte? What's up, baby! Oh, se oli yksi. Mä heitän noin. Tätä yksi. Bambeus, oheus, keissi. Noni bro, luuta, tää meistä on luutettu muutenkin. Hakatkaa matkuista, mennään nopein ja riftronikin muualle katsoa, missä on jengi. Haikil game bro, production. Yes. Jos et ole vieläkään tässä vaiheessa tilannut mun kanavaa, niin tilaa ihmeessä, ei maksa sulle mitään. Se on vaan hyvän tekeväisyyttä NS. Täällä on rifti, chillisti. Hyvän tekeväisyyttä. Bro, anna minulle yksi sentti, you know. No ei nyt sentään. Kuka tarvii shieldi? Mulla on 2 minuuttia. Mä tarvitsin kyllä skidi ison. Voidaan taas lukua slurkin, oota et. Bro, mä oon sekasin tällä hetkellä, bro, mä haluan antaa jengille hedun. Miss. Kuka missä mitä hä? Täällä on slurppi tuo. Anna mulle rohkeesti. Oo, mä näen sen. Se on sit itekin voin yllättää, mut kiitos. Kuka, minä vai? Joo bro, 5 HP. Joo, eiks niin? 5 HP. Bro, Bakke, missä sä meet bro? Mä luuttasin sen eilen jo. Mä hakkaan matskuta. Tuu bro, tuu. Mennään. Hakataan matskua silleen, että me hakataan jengiä ekaan. Sitten täällä siis matskua. Just mä olin sanomassa sama. Ai vitsi, alue näyttää erittäin ei niin hyvältä. Mut ei mitään, onneksi mulla on glider things ja tällä, you know. Tässä vaiheessa kun me glidataan, niin piste likee, jos saadaan 127 000. Ei vaan 127 likee, niin mulla on kaikki hyvin, joka päivä uusi video, kello 14:00. Ja mä pidän jossain vaiheessa hauskuusmappi turnauksia, että se joka saa hauskuusmappissa eniten tappoja, voittaa 1000 V-bucksia. Joten laita tässä kommenttiin, mitä mieltä sä oot siitä. I wanna know that. Täällä sillalla ois ollu väijii. Ai vanno. Bro, skippaa alue näyttää erittäin huonolta. Ei, tuolla on se lento. Lentokone, bro, tää eri modi. Höyryvesi. Höyryvesi. Kiehua vesi, bro. Joo. Aha! Täällä, bro. Skidi pammei. Hei, heittäkää mulle... Attakaa mä heitä mulle... Shelle. Shotgun. Hallo? Bro, missä... Miten sä heitit mulle just äsken? Siis mä... Sä pyysit. Holo. Mis ne on? Ne meni tyyliin, ne rikko tos äsken puu, ne meni varmaan kieltä oikealle päin. Oh my god, mä oon just olemassa chestin. Ehkä ne on vasemmalla, mä en oo varmaan varossa. Se voi olla sun vasemmallakin, mä en oo ihan sure about these things. Bro, olkoon vasemmalla edes oikealla takana. Ne on tuolla. 26. 30.
se tonne. Skelet all. Pikka, pikka, pikka. Rico, mä snipitän. Oh my god. Ei oo aika, solvi. Headshots. Ei oo headshots. Mitä oh my god, mä teen kaikki damageit mitä siihen pystyy tehdä, bro. Kaikki damageit, se oli Face Clan. Se oli Captain Things. Missen teammates. Siis ei oo yhtään puikkoa. Täällä on joku mönkiä. Ylös. Tulkaa ylös rohkeesti. Ai vitsi, mä tipun alas just äsken. Mäkin on tappo, bro. Mun tappo teillä, mulla on 2 vasta. Eli ei mitään. Mönkijät lähtee karkuun, bro. Pitää ennustaa. Lähtee. Mä sanon, pitää ennustaa näitä tilanteita. Aha, ne lentää. Rikotkaa se mönkijä, se kuolee sitten. Mitä. Mä sanon sitä kertaa. Tuolla, siellä on toisella puolella jengi. On tulolo. Mennään bro sinne kenttä. Aha, siellä se menee. Oh my god, se mönkijä menee jo. Mennään, halo. Toivottavasti on lovi. La ampuka, se on lovi! Vallissa on yksi HP. Vallissa on yksi HP. Siis sillä on ei enempää kuin yksi. Mä en enää näe sitä edes. Mulla ei renderöinyt kauas. Ai vitti chatti, mä annoin sille pom, tuntuu hyvältä. Ei mitään, täällä on joku riftas muuten jostain, mä en tiedä mistä. Kuka ton heitti? Hei, takana. Takana. Tuolla bro, toi ei nyt auta yhtä tässä vaiheessa. Merkkaan aina sen merkkasit jälkeen. Tähän bro, täskö? Ai siellä? Tänne, joo. Mönkiä takaa. Atakaa takaa. Levis kuin Mäkkärin dippi. Mä annan 2 headshottia, joku vei sen. Joo, kyllä. Tapoit. Mä ei tarvi luuttee sit vielä. Hei. Täällä ei ollu mitään. Aha, sinne naara. Ei ainakaan sen jälkeen, kun dokki. Ota kyyti, mennä lentoon, bro. Ota mun kiinni, mennään ottaa tappo. Mikähän mä teen? Mennä. Rakennan pakke. 2. Aha, tuolta lisää, Ivena. Oottakaa. Mä vannon toi pelästyy niin paljon. Puske pakke, puske. Mä sain sen. Safkaa hyvin huolella, mä näen teidät. Täällä on toinen äijä. Ballero. Mä menen ylös. Pallo. Se Ballero lähti niinku jo toiseen maailmaan. Mulla on 200, 300 yhteensä. Mä tarvin matskua, bro. Aluekin näyttää ei niin hyvältä, oh my god. No nää puut, hakattaa nää puut ensin. No ei mitään aikaa puut. Mä otan mönkkyä, mä ei kiinnosta kuka tulee kyytiin. Tuu tänne. Mä rakennan tähän valmiiksi, mennä lentää. Vaikka siellä on toinen mönkkyä, mä hakeen toinen. Mä otan skate laudan. Ei siellä ollut. Mun mielestä. Tuu tänä takan. Täällä on kaikki valmiina odottamassa yeah. Sinun juttuasi. Mönki jää, bro. No. Joo, rohkeesti. Hop. Osaat ajaa. Miten se vitsi mönki on? Joo, mentiin ehkä vähän liian turhan ylös ja alas ja tälleen. Vähän liian alas. Aa, tulee äijii. Skipedado. Me saadaan matku, jos me tapetaan noin. Mut voidaan kuolla bakkeja täällä. Mä en oo siellä tällä. Aattakaa, miksi sä pusket heti? Sä et oo sua kinks. Kuka ei oo sua kink? Kohta tulee myrsky sitten. Mä sain. Kaikki näyttää hyvältä. Mä heitän. Tulkaa pois, mä sain sen yhden. Ei oo mitään lankaa näkyy mitään. Ah, ajon. Mä sain sen, sillä on lanspeni. Kaikki hyvin ooo. Mulla on kaikki hyvin ooo. Mä saan sen linesperin. Ei, kuka sai linesperin?
Miks on täällä ylhäällä? En minä ainakaan. Tulkaa, laita laastarin. Yhtään. Matskaa. Noniin, tulkaa, mä laitan laismanin tähän. Allah, tuolki on äijii! Laita. Ei mennä sinne. Tulkaa. Mennä. Alue on vähän kaukana, pitää mennä sinne päin. Ne tulee, ne jää no alueen riftaakse, mitä ne tekee siellä oikein? Sulla ei ole piraattimesta. Mä tiedän, mä jään jumiin tähän muroon. Mä en alpea sanoa näille vaan swapin, antaa headshot. Antakaa. Riko kaikki mitä löydät. Aha. Oh my god, oot spits tosissa. Apuka alas. Se on ihan ylhäällä, rikkokaa, se kuolee. Anta. Hei, tää tuli lisää. Myrskyt, skipata. Se lähti lentoon, mennään pois. Tässä tulee ilmapalloa, jää. Mä tiedän. Mä haluan mennä alueelle, tulkaa alueelle. Rakentakaa samalla. Solo viatakan, bakke. GG's in the chat. Saatte kaikki. Mulla on 2 medkittiä. Hyvä, mennään. Tulkaa. Ai vitsi, niinku mulla on campfire. Tämän. Ei mitään, että mulla on campfire. Erittäin ei, hyvä taistelu. Matsku, nolla matsku mulla. Mulla on 1300. Onks tää roketteja, jos se enemmän droppaa? 4. Uff, aloin näyttää erittäin okay. Bänginyt. Tuolla näin heti varakaa. Me ei edes pusketa, mut... Bro, mä en pysty sit rakentamaan, mä sanon nyt. Jos noi ampuu, mä kuolen. Ei mitään, mennään nopea tänne, palataan campfire. Mä en tiedä mitään juokse. Bakke, mitä sä teet? Laittakaa, mä voin pitää. Anna campfire vaikka. Anna. Heitä matsku. Toi nyt sivusta ampuu meiltä. Noniin. No katso. Mä huomaan, että sä mä oon edes. Jätä matskuun bakke vähän. Niin. Ei täällä ollut ku 80. Herätys. Mä en saa kaa syviä 80. I see you. Mulla on 300. Ottakaa joku tän. Hei. Mikä? Hei täällä äijä. Bro, kohta ei oo enää. Mitä?! Katta lanssarin. 40 osunut. Puskupäivä. Ampukaa. Tää yksin muutenkin täällä. Mennään. Ei, takaa tulee lisää. Ei. Mä sain sen yhden. Ylhäällä, täällä mun vieressä. Yritä antaa mulle tässä, NS. RPG! Toinen on tosi lovi. Mä sain sen RPG:n. Hyvä. Se vika on tosi lovi. Vikkaako kiipeä takana? Mä hiilan nopein, venää pikku hetki. Tää GG's in the chat, baby. Nokke turvaa, mutta en mä pysty. Tulee se pysty, mulla on metsä. Se on täällä jossain. Chat, tässä vaiheessa, jos sitä vielä laittaa like, niin please laita. Koska Dokke taas antoi just äsken erittäin huonosta ja hyvästä. Hyvä, riva vaan. Kärkeä just mä näen ison potin jossain. Ei mitään hätää. Laita eteen. Oo, enää 3 äijää bro. Mä olin sanomassa enää 2, mutta enää 3 bro. Mulla on minei. 4 tässä. 3. Tässä kaikki. Vaikka tuossa käy yksi mini. Mä en tiedä yhtään missä. Onks se snipu tai jotain mulle? Vaikka onks sun minei? Ei. No ota. Matsku, kello on paljon matsku. Voitteks te nyt heittää oikeesti? Matsku, tässä ei mulla paljon myöskään. Mulla on 450. Mistä nää loput äijät on? Monta tappoa teillä on? 2 vaan. 4. 2, mulla on 9 bro, jengi. Pellele, varmaan tuolla vuorella musta. Täällä. Kaikki on ylhäällä, varokaa.
Joo, ne joutuu lähteä pois. Mulla on launchpadi. Hyvä. On se roketta? On, 12 vaikka tuo akee. Älä pikkaa, ajatakaa, turhaa. Tässä vaikka, tässä on raketta. No siinä on, sä sait ne. Skipataan, mennään alueelle täältä. Mä kierrän. Tulkaa. One by one. Uff, ne poraa hyvin, mun ne ei pelele meinkaan. Jos mennään otetaan tää haltuun, tää iso vuori. Pistä päri nyt tähän. Mennään tonne vuoren päälle. Ei lä siihen. Mennään ylös, rohkeesti. Erittäin hyvä endgame tulossa, mulla on nolla matkua, tosi näyttää hyvältä. No, mulla on granate launcher, mä ammun nyt. Ammu bro, Annille, älä anna armoa kellekään, okei. Okay. Älkää vaan piikatko. Ei. Anne tulee pikkuhiljaa, ne on tuolla. Varokaa, ne on sitä hajaantunut tälleen vähän. 90 osoittuu koko dropin luona. Mä oon siinä 2-2, siinä takana olevaa. Kuoduuni. No meillä on high ground bro, jos me hävitään tää, me ollaan aika huonoja pelaajia. Ei mulla mitään mut sanottavaa. Ei me hävitä. Ei se mene sinne asti. Mene. Jos sä oot vähän alaspäin, menee. Bro, sä voit rocket antaa niille vähän. Mutta älä varo, et ne pikka anna sulle headshotia. No, no on tosi yks. 90 osuttu. Bora ammu vähän alaspäin. Älkää heitä noin paljon. Kato eka, et meneekö sinne asti. Ei tää mene sinne. 25 osuttu. 2-2. Ollaa, niillä on rocket launcher bro. Varokaa. Hän meni ottaa vähän position täällä toisesta puolesta. Ui vitsi. Se yksi on, mä osun melkein jokaisen noin paljon. Kaikki on lovei. Mitä hit? Miten tää ei osu, hei. Miten tää alue päätyi niinku noille? Mä en tiedä. Ne ei tiedä, mä oon täällä, ei mitään hätää. No lovei. Vaikka sun antaa grenade launcher nytte. Me pusketaan Atakanin kanssa, sun antaa nytte. Vara. 90 osuttu siihen, joka ampuu sun Atakan. Anna Bakke, vähän alaspäin moro, mihin sä heität? Mihin sä heität Bakke noin? Tää on endgame. Puskupäivä! Hyvä. Tää on mun. 18 tappoa, mutta silti tää oli tosi hyvä peli. Te näitte sen, miten me pärjättiin ja mistä aloitettiin. Joten pistä pistikkeen. Meillä oli tosi huonot matkumäärät tälleen. Tää oli ihan ok peli, mulla oli 10 tappoa. Mitä takana? Siis niin, tässä lopussa vaikka mulla oli nolla matkua, mä tapoin noin 2. Exactly bro. Me ollaan pro. Yes. Nähdään ensi videon parissa, joka tulee huomenna kello 2. Pistät ilmoitukset päälle, et saat ilmoituksen. Se olisi peace and love. Yes sir. Miten mä lopetan tän? Tästä. Hei!